Moikka! Mä oon täällä Porissa nyt Kristerin kanssa. Me ollaan oltu täällä jakamassa flaikkuja. Hän on kirjoittanut tuonne someen alun perin väärin, sä korjasitkin mulle sitä. Ei oltu Eeron aukiolla, vaan Eetun aukiolla. Just! Joo, pieni typo oli siinä monistautunut moneen paikkaan. Kyllä. Mut aika, siis mä olin niin innoissani tästä Porin karhusta ja kaikesta tällaisesta. Ja sä kerroit muuten heti siinä alussa siitä, mikä oli jotenkin ihanaa tämmöistä vapaata kulttuuria kuin Porin kaupungilta, että oli se fontti käytössä. Ja... Joo, Porisanssi on tosiaan kehitetty silleen, että kaupunkilaiset on päässyt niin kuin vaikuttaa siihen, että minkälainen yleensäkin siis tämä brändi Porissa on. Eli se on siis osallisuuden kautta, eli siis yksi vuosi oli osallisuusteemana. Ja silloin pyrittiin siihen, että kasvatetaan sitä, että niin kuin kaupunkilaiset pystyy vaikuttamaan, mitä kaupungin viestintä on. Joo, ihan superhuippu. Ja sitten täällä on semmoisia karhuja, joka ajaa semmoisella pienellä fillarilla vaikka. Ja jotenkin tosi kaunis semmoinen visuaalinen ilme, mikä tuo samalla jotenkin semmoista sympaattista meininkiä tähän. Ja siinä huomaa jollain tapaa, että miten se taide ja ylipäätään kulttuuri on aika merkittävä aihe meidän omassa arjessa ja miten se näkyy tuossa kadulla. Siitä oli tehty myös neuleohjeita, mitä voi katsoa tuolta Porin sivuilta. Sekin oli jotenkin ihana idea tavallaan tällaisessa. Et kyllähän se niinku, tavallaan tämmöinen kaupunki tai rakenteet ja sitten ylipäätään se politiikka, niin kyllähän se koskee kaikkea arjessa. Sitä ehkä etäännytetään välillä. Mutta on ollut nyt ihan huippuun siis jakaa noita flaikkuja tuolla. Innostuttiin ja me oltiin 3 tuntia tuossa noin. Sä vedit kyllä tosi hyvin, tuli paljon kohtaamisia siinä samalla. Että... Kyllä, paljon tuli toi tosiaan flaikkuja jaettu. Ja sitten kun on kokemusta toi niinku puhelinmyyjän työstä, niin sitten niinku osaa silleen niinku myöskin saada niitä flaikkuja. Niinku, siis niitä tuli oikeasti niinku paljon, ihmiset halusi niitä. Että se et niinku, ei ole silleen niinku, se, no. Niin, siis kato kun oikeesti ihmiset on, se, että miten he osaa ottaa niinku sen myös sitten vastaan, niin kyllä se vaatii aika paljon sellaista, että osaa olla siinä itse niinku tarpeeksi jotenkin positiivisenakin ehkä. Ja niinku, mun mielestä se meni ihanasti jotenkin. Ja sit kun täällä ei olla oltu oikein ehkä näin paljon vaikka esilaino, tai ainakaan ihan vähän aikaa, että se vaatiikin sitä, että tavallaan tehdään yhdessä ja että saadaan aikaiseksi tota. Täällä oli myös tosi paljon, nyt niin kuin 4 ihmistä oli sellaisia, kenen kanssa mä itse henkilökohtaisesti tosi juttelin, joista 2 oli lähdössä meille jo ehdokkaaksi myös Kristerin rinnalle. Ja sitten muuten niin kuin mukaan auttaa ja tulee niin kuin tavallaan tukea meidän toimintaa. Niin olin jotenkin tosi ilahtunut ja vaikuttunut siitä, että miten riemulla tätä otetaan sitten vastaan kuitenkin, että huomasit sä siinä sellaista, että mikä siinä olisi jotenkin teemana noussut esiin, että mistä ne ihmiset siinä tykkäs vaikka? No erityisesti toisaalta niin kuin, tälleen, niin kuin, kun esitteit jaoin, niin sitten todennäköisesti eniten varmaan just se kiinnosti, että niin kuin, se, just se avoimuus, että niin kuin, jos poliitikot käyttää esimerkiksi jotain etuja, mitä siihen kansanedustajuuteen kuuluu, niin sitten esimerkiksi se olisi niin kuin avointa. Eli niin kuin jos valtion rahoja käytetään johonkin palveluun, mitä kansanedustaja voi hyödyntää, niin se on tärkeää myöskin, että siitä avoimesti pystyy näkemään, että ketä kansanedustaja niitä etuja käyttää ja miten paljon. Niin kyllä. Silleen. Niin, ja tätä voisi kyllä viedä silleen pidemmälle, että ei niin kuin näkisi, että kenen kanssa vaikka on käynyt, kuka loppari vielä lounaalle milloinkin ja näin. Nythän näyttää lopparirekisteri piti olla avointa tietoa kansanedustajille, että kuka käy vierailemassa. Ja korkea hallinto-oikeus oli myös sitä mieltä, että kyllä. Ja siitä huolimatta eduskunta itse saa pistää sen silppuriin päivän päätteeksi. Et meillä on paljon instansseja, joiden toimintaa valvoo he itse. Niin kyllä mä uskon, että se olisi parempi näin, että kansa saisi valvoa myös. Kyllä. Eihän kaikkia kiinnosta tietenkään, mutta että mä uskoisin, että sillä voisi olla sellaisia muitakin vaikutuksia sillä, että se olisi läpinäkyvää ja kaikki tietäisi, mitä tapahtuu. Ihmiset olisi helpompi ehkä osallistua mukaan politiikkaan. Mitä sä luulet, olisiko jotain muuta, millä ihmisiä saisi jollain tapaa mukaan politiikkaan tai olen kiinnostuneita? Mä en oikeastaan tarkalleen tiedä, mutta ehkä varmaan niin kuin mä sanoisin, että se, millei niin kuin kaupunki lähti viestintää parantaa, niin se oli se just se osallistaminen. Eli se, että pyritään siihen, että jos on, niin kuin haetaan vaikka
puolueille mielipiteitä vaikka, niin silloin niin kuin järjestettäisiin joku tilaisuus, missä niin kuin niitä mielipiteitä pyrittäisiin niin kuin muodostamaan sitten. Et se, että niin kuin, et ei ole niin kuin suljettuissa pöydissä tyyliin niin kuin mietillä välttämättä niin kuin niin kuin pitkän linjan niin kuin poliittisia päätöksiä, vaan se, että niin kuin olisi niin kuin mahdollisuus myöskin aidosti vaikuttaa. Ja se, että esimerkiksi niin kuin, kun lausuntokierroksille esimerkiksi laitetaan toi, niin kuin, asioita, mitä niin kuin lakiehdotuksia esimerkiksi tai esityksiä, siis, niissä esimerkiksi se olisi tärkeää, että myöskin oikeasti niin kuin, niihin voisi oikeasti vaikuttaa, sit, jos niin kuin, ne on kiinnostavaa. Kyllä. Ja itse asiassa mä oon ollut mukana tämmöisessä lakiesityksessä itsemääräämisoikeus, joka tulee keväällä käsittelyyn. Niin siinä on kyllä osallistettu. Mä oon ollut edustamassa siellä niin kuin asiakasta tavallaan niissä neuvottelupöydissä. Kävin sosiaali- ja terveysministeriössä vuoden verran kokouksissa. Ja sitten kului 2 vuotta, kunnes nyt se on toisella uudelleen taas sitten lausuntokierroksella. Odotan, että saadaan sellainen laki kyllä meille läpi. Ja että sitten mä oon nyt jo valmiiksi nimettynä siinä itsemääräämisoikeuden seurantaryhmässä. Että tavallaan siinä mielessä mä oon tällaisesti jo tosi kiitollinen, että on pidetty tavallaan niitä ihmisiä mukana, keitä ne päätökset myös koskee. Että se on niinku tosi tärkeää. Mutta sulla oli myös jotenkin mukavia tällaisia kokemuksia siitä, miten sä oot pystynyt olemaan ja ehkä tuottaa lisäosallisuutta sitten teidän opiskelijoiden vaaleissa. Joo, siis edustajistovaaleissa muun muassa toi niinku, se meidän vaalilista, jossa minä olen niinku vastuuhenkilönä, niin siinä esimerkiksi toi, me oltiin ainut vaalilista, joka alkoi niinku, jakamaan niinku, paperisia niinku, tämmösiä mainoksia jokaiseen pöytään, mitä koululla oli. Ja se itse asiassa toi aktivoi myöskin muita vaalilistoja tekemään samoin, että sen niinku, muutaman ensimmäisen viikon jälkeen niin niitä tuli sitten muiltakin vaalilistoilta. Se on myöskin tärkeää, että niinku, just niinku, vaaleissakin se, että puolueet pyrkii niinku, viestimään myöskin kannustamaan periaatteessa silleen, että jos sä teet jotain uutta, niin myöskin ne niinku, muutkin niinku, esimerkiksi niinku, edustajistovaalien suhteen, niin niinku, vaalilistat myöskin haluaa ja aktivoituu myöskin sitten niinku, samalla tavalla kuin sä aktivoidat. Et periaatteessa sä osoitit, tai niinku se niinku meidän vaalilista, niin se osoitti sen, että niinku aktivoituminen kannattaa. Niin, kyllä. Silleen. Joo, ja teillä oli se äänestystulos nyt jo vähän parantunut siellä. Niinku, joo, että siis, tai niinku se mitä mä tiedän, niin ennakkoäänestys niinku määrä, siis määrällisesti ääniä oli sille melko hyvin ja siis enemmän kuin viime vuonna. Että on niinku periaatteessa parempaan suuntaan menossa. Kyllä. Joo, ja itse asiassa toi, että lainataan myös niitä ideoita, niin meillä on meidän ohjelmistossa ihan siis lukee myös tätä, että piraattipuolueen ideoita, että me ollaan vaan ilahtuneita, jos joku on havainnut, että ne on niin hyviä, että niitä kannattaa vähän varastaa ja sen työn varastamista lainataan. Mutta että näin on käynyt ja tällaisessa kävin Porissa yhden keskustelun myös. Jotenkin tosi mahtava tyyppi kanssa, joka kertoi tästä, että miten nyt ehkä joku toinen pienpuolueen listalta ehkä ponnistanut ylöspäin, on saattanut hiukan mieltä jotakin lainata ja ihan hieno juttu vaan näin. Mutta mä oon ollut tosi vaikuttunut näistä ihmisistä kyllä, ketä mä oon täällä kohdannut. Mukaan lukee Krister. Joo. Tekin on kauhean hauska, kun ollaan oltu silleen, niin kuin etänä jotenkin tässä yhteyksissä, mistä ei vaan niin kuin tavallaan tutustu ihmiseen ollenkaan silleen samalla tavalla. Kyllä. Se on no ehkä aika vaikea toi niinku ehkä etän silleen, niin kuin ei tule semmoista niin kuin inhimillistä, niin kuin semmoista, niin kuin, ei osaa niin kuin kertoa mistään niin kuin, vaikka kuulumisista tai niin, silleen, ei jotain niin kuin vaan se muuta. Se jää vähän kylmäksi. Krister, kuule, kerro, kuka sä oot? Tosiaan mä oon 24-vuotias tietojen käsittelyn tradenomi-opiskelija ja opiskelen Satakunnan ammattikorkeakoulussa ja tosiaan olen ollut monessa yhdistyksessä esimerkiksi toi eri hallitustoiminnassa ja semmoisessa, toki niitä ei nyt yhdistä. Niin, mutta monessa luottamustoimessa mukana. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä joo, monessa joo luottamustoimessa. Mutta se kertoo just semmoisesta aktiivisuudesta ja siitä, että ihmiset luottaa suhun. Mäkin olen monessa erilaisessa jutussa mukana, niin kyllä siinä huomaa aina, että siellä on sellaisia tyyppejä. Kyllä ne usein lähtee ja tekee monessa. Että ehkä se on se, kun haluaa ottaa otetta ja tehdä asioita eteen jotain. Kyllä. Mitäs muuta sä oot? Mitä sun lempiväri on? Tärkeimpiä kysymyksiä ikinä. Mä en osaa sanoa lempiväriä.
ehkä toi, mä tykkään aika paljon toi niinku sinisestä ehkä. Okei. Arvaa, mä tykkään harmaasta. Olisitko ikinä harmaa? Mä en tiennyt, että harmaa väri. Se on se ylläriväri. Se on sen takia hyvä, tiedätkö, kun harmaat vaatteet pysyy pesussa aina harmain. Se on, kato, harmaa ja valkoinen on vähän silleen, että ne ei ole niinku, tai niinku siis musta ja siis valkoinen, ei ole niinku sinänsä värejä, koska ne on niinku periaatteessa niinku, silleen niinku, jos harmaa miettii, niin se on niinku sekoitus niitä molempia värejä. Kyllä, mutta punaisesta ja vihreästäkin saa harmaata. Kyllä. Joo, se on semmoinen monien juttujen summa. Mut joo. Onko sulla jotain muuta vielä, mitä sä olisit halunnut kertoa itsestäsi? En mä tiedä. En mä tiedä. Kannattaa seurata toi, tosiaan mua toi somessa. CWCHRISTERW. Ja tosiaan, mut on varmaan täkätty tää. Joo, ai niin, että Krister V. Niin, CV Krister V. Okei. Eikö mennyt hyvin? Joo. Ja siis tosiaan Krister Vareen. Joo. Kyllä me täkään tähän näin, niin sitten on ehkä helpompaa niin kuin löytää tää. Ja kyllä. Näitä kanavia seuraamalla pysytte sitten kärryillä, että mitä kaikkea tuossa puheenjohtajan kiertueellakin vielä tulee. Ja oli mahtava kohdata ja tulla katsoa Poria. Tää on hieno kaupunki kyllä. Kiitoksia. Yes. Kiitos.